Nyt mennään siihen työperäiseen maahanmuuttoon, mistä äsken puhuttiin. Se nimittäin on yksi kasvun este tällä hetkellä. Työvoimapula, väki vanhenee, työikäisten määrä vähenee ja samaan aikaan meillä on kuitenkin siis yli 200 000 työtöntä. Työperäistä maahanmuuttoa kuitenkin laajasti katsotaan, että sitä pitäisi moninkertaista, kaksin tai kolminkertaistaa, jotta esimerkiksi näihin teidän asettamiin 80% työllisyystavoitteisiin olisi mahdollista päästä vanhenevassa Suomessa. Perussuomalaiset, ette lähtökohtaisesti halua tämmöisiä mediaanipalkan alittavia ammattilaisia tänne, niin mitä sitten esimerkiksi hoiva-alalle yksinkertaisesti tämä keskustelu jälleen kerran pysyy täällä abstraktilla tasolla. Sen sijaan, että me puhuttaisiin mille aloille, mistä, tekemään mitä, millä rahalla. No, mutta täällä vaan luetellaan, että kuinka paljon tarvitaan, tahot kilpailevat, kuinka paljon ihmisiä. Aina puhutaan Euroopan ulkopuolista maahanmuutosta. Huomauttaisin, että tämä mediaaniraja, tämä ei ole perussuomalaista propagandaa. Sellaista ajaa tällä hetkellä Ruotsin oikeistohallitus. Sellainen on voimassa Tanskassa sosiaalidemokraattien johdolla. Tämä työperäisen maahanmuuton, nimenomaan sosiaaliturvaan nojaavan maahanmuuton hehkutus Suomessa on aivan poikkeuksellista. Ja tämäkin yhdistettynä meidän muutenkin löperöi maahanmuuttopolitiikkaan. Me olemme aivan ihmeellinen tapaus Euroopassa. Nyt kysyn vielä jatkokysymyksenä sen, että miten sitten saamme sitä työllisyyttä nostettua? Mille alalle? Tarkennan, kun kerrotte yleisesti. Ei ole yleisesti, vaan eri aloilla tapahtuu se eri tavalla. Esimerkiksi sote-alalla sitä ei saada korjattua ilman, että puututaan siihen, että palkkaus vastaa työn kuormittavuutta. Ylipäätänsä tarvitaan lisää koulutuspaikkoja, mutta tarvitaan myös soveltuvuustestit, koska tällä hetkellä keskeytysprosentti on niin korkea. Mutta hoitoala, seuraavaksi varhaiskasvatusala, me tarvitsemme sinne korjauksia. No niin, kyllä. Nyt annetaan puheenvuoroa tänne. Sanoisin, että se, minkä takia Suomessa puhutaan työperäisestä maahanmuutosta, tuosta verrattuna vaikka Ruotsiin tai Tanskaan, johtuu siitä, että Suomeen on tullut niin vähän työperäistä maahanmuuttoa. Meillä on valtava pula osaajista. Me emme yksinkertaisesti pärjää tällä omalla väestöllä. Sen takia Suomessa puhutaan nyt työperäistä maahanmuuttoa. Mistä osaajista? Heitä tulee Euroopan ulkopuolelta. Ja kyllä minun mielestäni on tervetullut Suomeen tekemään myös siivousalan töitä, on tervetullut ajamaan linja-autoa, on tervetullut ajamaan vaikkapa sitä junaa, tai on tervetullut olemaan kaupan kassalla tai tekemään hoiva-alan töitä. Meille nämä kaikki työ ja työntekijät ovat arvokkaita. Se on nimittäin, Riikka, se on nyt sillä tavalla, Petteri, että Orpo, Suomi ei pärjää ilman työperäistä. Se on teille kansakunnan kohtalon kysymys. Suomi ei pärjää ilman työperäistä maahanmuuttoa. Totta kai ensin meidän pitää tehdä kaikkemme, että suomalaiset työttömät pääsevät töihin. Ja tämä ei ole mikään yksittäinen alakysymys. Voit kiertää ihan missä vähän vain tahansa Suomea, kaikilla aloilla. Julkisella puolella, yksityisellä puolella, isoissa ja pienissä yrityksissä tarvitaan työperäistä maahanmuuttoa, tarvitaan työntekijöitä. Nyt on kyse siitä, hoidetaanko me meidän vanhukset. Kuka heidät hoitaa vai mennäänkö me Japanin malliin, jossa ihmiset on 80-vuotiaaksi töissä ja jossa robotit hoitaa nykyään jo vanhuksia. Tämäkö on se perussuomalaisten maailma? Pitää olla ratkaisuja, ei voi sanoa vain ei. No niin, nyt tähän väliin. Jälleen. Mutta siis tälläkin hetkellä tarvitaan esimerkiksi psykologeista, opettajista. Otatteko te näihinkin Euroopan ulkopuolelta maahanmuuttajia? Riikka Purra, minä asetan täällä nyt. Kielitaito ei tälläkään hetkellä. Ei tässä nyt puhuta mistään ihmisen arvosta. Hyvä, siitähän sinä puhut. Että kelpaako muualta tullut psykologiksi tai lääkäriksi tai hoiva-alan töihin. No niin. Kyllä kelpaa. No niin. Tässä puhutaan otetaan tähän euroista, väliin taloudesta tilastoja ja maamme edusta. Riikka Purra.